Ohessa esimerkki, miten käytetään tiliasiakkaita myymällä ohjelmassa. Tiliasiakkaita varten pitää asiakasrekisterissä olla tiliasiakkaat omina kortteinaan. Asiakasrekisterin käytössä on tarkemmin muissa opasteissa. Aluksi käydään esimerkki, miten luodaan tiliasiakas. Päävalikossa painetaan myymällä ohjelma. Paina sitten tulosta kuitti ja tiliasiakasasetukset. Esiin tulevassa ikkunassa paina valitse asiakas laskutusta varten. Esiin tulee taulukko asiakasrekisteristä ja valitse täältä asiakas, jolle luodaan tiliasiakasasetukset. Annetaan laskutusrajaksi 400 euroa. Kun tilaukset ylittävät tämän summan, ohjelma ilmoittaa siitä ja voi tulostaa kaikki erääntyneet laskut samalla. Tiliasiakkaalla voi olla myös alanumeroita. Jos esimerkiksi laskutat kaupungin asiakkaita, tällä voi olla useita henkilöitä, jotka ovat tiliasiakkaita. Tällöin maksaja on kuitenkin kaupunki, joka maksaa kaiken. Tilauksia tehneiden henkilöiden tilaushistoria säilyy kuitenkin muistissa. Annetaan alanumeroksi esim. 100. Tiliasiakkaalle voi tulostaa viivakoodikortin, jossa näkyy asiakasnumero ja alanumero. Lopuksi paina tallenna nämä tiedot. Paina vielä peruuta. Kokeillaan nyt sitten, miten tiliasiakas tekee tilauksia. Myymällä tai kassapäätöohjelmaa käytetään kuten normaalisti. Kun kuittia tulostetaan, klikataan valitse lomakeikkunassa anna numero. Voit tässä käyttää viivakoodin lukijaa tai näppäillä numeron suoraan. Huomaa, että numero sisältää siis tiliasiakasnumeron ja alanumeron. Ohjelma ilmoittaa sitten tähän asti sen kumulatiivisen summan. Varsinaisen laskun summa näkyy ylempänä. Jos kumulatiivinen laskusaldo on ylittänyt laskurajan, ohjelma ilmoittaa tästä myös. Lopuksi voit tulostaa varsinaisen kuitin. Voit tulostaa kuitin kuten ohjelman normaalisti. Myöhemmin tai jos kumulatiivinen laskusaldo on ylittänyt laskurajan, toimi seuraavasti. Päävalikossa paina nappia asiakasrekisterin laskutus ja mene tiliasiakkaan kohdalle. Paina reskonto laskutustapahtumat ja sitten merkitse laskuksi. Esiin tulee valikko, josta valitse aktivoi avoimet laskut ja paina OK. Ohjelma kysyy vielä, muutetaanko LA-merkintä MA:ksi. LA-merkintä tarkoittaa, että lasku on tehty, mutta asiakas ei ole vielä sitä maksanut. Jos lasku maksetaan nyt, paina kyllä. Sitten paina tulosta merkityt rivit ja esiin tulevassa ikkunassa valitse sopiva laskulomake ja paina OK. Voit tulostaa laskun kuten ohjelmalla normaalisti.